Saven vaivaaminen on keraamikon aamujumppa ja tosi tärkeä. Aloita pudottelemalla savea pöydälle, voit myös pitää sen pussissaan ja pudotella lattialle. Jatka vaivaamisella. Ota kaksin käsin saven sivuista kiinni ja paina alaspäin. Paina ja nosta. Paina ja nosta. Pyörivällä liikkeellä. Savi alkaa hiljalleen näyttämään pässin päältä, kuten huomaat, ikään kuin sarvet tulee sivuille. Vaihda suuntaa ja toista. Paina ja nosta. Savi pehmenee ja muuttuu pikkuhiljaa tasalaatuiseksi. Tässä sulle vielä hidastettuna paina ja nosta. Paina ja nosta. Vaivaamisen ansiosta ilmakuplat poistuu. Toista tätä liikettä 50-100 kertaa riippuen tietenkin saven laadusta. Pienen harjoittelun jälkeen siitä liikkeestä tulee sulavaa ja pyörivää. Pässinpäätekniikalla sä voit vaivata aina savesi ja etenkin reijaamisessa se on äärimmäisen tärkeää.